Kyllä sä tosiaan apua tarvit, Pentti. Näytät hirveeltä. Kohta näytän sulle jotain ihan hirveetä, nimittäin siinä on tukikohtia kerrakseen ja keskellä korvatunturi ihan kiipelissä. Älä viitsi enää hourailla. Sä et ole edes käynyt Lapissa. Mikä viritys tääkin on? Älä nyt kuule. Nyt on tosi kyseessä. Ei hetkonen. Etkä sä vaan siitä DCAsta puhu. No DC. Ja juuri se DCAhan se oli. Meinasi jo mielestä lipsattaa. Ja kiitos kun muistutit. Lopeta tuo alkuunsa. Joudut vielä vaikeuksia, tiedät kyllä kenen kanssa. Mutta kun ihmisten tulee tietää. Hinnasta 5. No nyt keksin sen. Seuraa minua. Voi vittu!